Moi, mä oon Erika ja mä haluaisin kertoa sulle mun uskoontulosta. Mun uskoontulo ei ollut mikään tämmönen kerrasta kaiken muuttava kokemus, vaan mä itse kutsun sitä tämmöiseksi kolmivaiheiseksi prosessiksi. Eli ennäs ensimmäisen kerran mä tulin uskoon, kun mä olin noin 5-vuotias. Silloin iltapalapöydässä äiti sanoi mulle, että sitten kun me uskotaan Jeesukseen, niin me annetaan meidän elämä hänelle. Ja mä lähdin siitä sitten vaan nukkumaan ja muistan tällöin rukoilleeni ensimmäisen itsenäisen rukoukseni. Mä sanoin vaan, että Jeesus, mä haluan antaa koko elämäni sulle. Mä vaan käänsin siinä sitten tyytyväisenä kylkeä ja aloin vaan nukkumaan. No, pian tämän jälkeen musta tulikin tämmönen pikkuinen evankelista, että mä halusin kertoa kaikille naapurilapsille mun uskoista. Lapsuus ja nuoruus oli mulle hyvin haastavaa aikaa, koska meidän perheellä oli tosi paljon vakavia haasteita. Mun veli muun muassa sairastui skitsofreniaan, kun mä olin noin 8-vuotias. Teiniässä mä aloin epäillä kuitenkin mun omaa uskoa, koska mä en voinut uskoa tämmöiseen rakastavaan Jumalaan, koska mä koin, että missään mun ympärillä ei ollut rakkautta. Mä päädyin kuitenkin lähtemään sitten tämmöiselle 50-leirille, eli rippileirille. Ja tällöin tapahtui tää mun ns. Toinen uskoontulo. Eli eräässä iltarukoustapahtumassa Pyhä Henki täytti mut ja mä aloin silloin puhumaan kielillä. Tällä leirillä olisi ollut mahdollisuus myös käydä kasteella, mutta silloin musta tuntui, että tän aika ei ollut vielä. Mä palasinkin sitten kotipaikkakunnalle ja kaikki nämä vanhat haasteet alkoi taas pyörimään elämässä. Ja no, mä päädyin sitten sen jälkeen väärin kaveripiireihin, jossa kaikenlaiset päihdeaineet ja saatanan palvontakin oli mukana. Silloin musta tuntui, että tämä kaikki ei todellakaan tehnyt mulle hyvää, mutta toisaalta tämä alkoholi silloin tuntui myös auttavan kaikkien murheiden häivyttämiseen. Tämä kuitenkin pahensi mun välejä mun vanhempien kanssa ja tulehdutti välit myös Jumalan kanssa. No, mä lähdin sitten opiskelemaan taidelukioon siitä, kun mä olin 16-vuotias, ja mun persona tuntui muuttuvan tällöin ihan täysin. Musta tuli tosi eristäytyvä, ja mä irtaudun kaikista mun vanhoista kaveripiireistä silloin. Mä aloin kuitenkin käymään pikkuhiljaa seurakunnassa nuorten illoissa. Täällä mä saan myös ensimmäisiä tämmöisiä hyviä uskovia ystäviä lähelleni. Ja tällöin tapahtui tää mun viimeinen, kolmas uskoontulo. Ja tässä vaiheessa Jumala tuntui tietävän, että mua pitää käsitellä tosi varovasti, koska mä olin niin hauraassa tilassa. Mä opin kuitenkin luottamaan Jumalaan ja halusin alkaa tuntea Jumalaa ihan uudelta lailta. Ja tässä vaiheessa mä päädyinkin sitten lähtemään 15ille itse ohjaajaksi. Ja tällöin musta tuntui, että tämän kasteen aika oli just nyt. Kastekokemus oli mulle henkilökohtaisesti tosi vahva. Sitä sen ei tarvi olla, mutta mä koin silloin, että mä olisin aivan kuin puhdistunut ja uudistunut tässä. Mä halusin alkaa ymmärtää Jumalaa enemmän Raamatun sanan kautta, enkä mun omien kieroutuneiden käsitysteni kautta, jolloin mä päädyin sitten ison kirjan opiskelemaan, ja tällöin mä aloin kasvaa myös selkeästi hengellisesti vahvemmaksi. Raamatussa ei sitä luvatakaan, että elämän tulisi olla mitenkään helppoa tai uskovaiset olisi immuuneja kaikille vaikeuksille, mutta se Raamatussa sanotaan, että Jumala on luvannut pitää meistä hyvää huolta ja Jeesuksesta me saadaan kuitenkin aina lopullinen rauha ja lohdutus. Et mä oon nyt tämän kautta päättänyt itse, että mä annan koko elämäni hänen käyttöönsä ja tää on mun mielestä paras ratkaisu, mitä mä voin uskovana tehdä. Mä toivon sulle oikein paljon siunausta sun elämään. Sinä katsoit juuri täyskäännösohjelmaa, jossa ihmiset kertovat siitä, kuinka he kohtasivat Jeesuksen ja miten sen seurauksena heidän koko elämänsä muuttui. Jos sinä tahdot tukea tätä ohjelmaa, voit tehdä sen soittamalla numeroon 0600 170 77. Ruudussa näet myös pankkiyhteystiedot, jonka kautta voit olla mukana tekemässä juuri tätä ohjelmaa. Kiitos avustasi.